Mennään tohon kattoon vähän, että pitäisiköhän sitä jonkunnäköistä juhlataminetta vetää päälle ja kuinka vaikeeta hommaa se oikeesti sitten on, kun niitä tehdään. Eli Pohjaheimo. Tässä on just se, että nää on nyt tavallaan kun puhuttu, se on kaksi eri asiaa, kun on niinku mittajuttuja ja sitten on näitä valmisauksia. Niin. Mut se, että meillä on niinku valmiinakin löytyy tämmösiä, mistä me voidaan täällä sitten pienellä modifioinnilla tehdä. Se on aina nopea ja vähän edullisempi niin, vielä. Niin. Mut sitten tosiaan, sit jos me otetaan niinku mittahomma, sitten me saataisiin sulle niinku tavallaan kyllä kaikki yksityiskohdat just sillä lailla, kun se pitää. Näytä mitä me tehdään täällä. Moi. Tää hiasta pikkusen pois. Se on siistimmän näköinen. Joo. Yksinkertainen homma paidan fiksaamiseen niin kuin sun kroppa, silloin on tehdä selkämuotolaskukset tänne. Joo. Eli näinhän ne ei tule, vaan se vedetään sisään, että se saadaan taas ne V-mallisuus täällä. Ja sitten jos halutaan vielä tuota etuosaa, niin sitten me avataan sivusauvat ja kavennetaan täällä. Mutta nyt kannattaa tavallaan, kun sullakin se paino muuttuu kumminkin aika paljon, niin että kannattaako sitä vetää nyt ihan niin kuin supertiukaksi? Kyllä, hyvä. Se on aika jees. Paljonko maksaa tommosen paidan teettelyn? Normaalisti siis periaatteessa, kun meillä on täällä oma vaatturi, niin se on aika simppeli homma. Ei se ole siis, puhutaan niinku muutamista kympeistä, niin kun me näitä muutosta. Joo, joo. Paitoja totta kai paljon. Niin, paitoja on sitten semmoinen. Niin, skaalaa löytyy niinku 100-200 noin karkeasti. Niin, tää on 129. Joo. Eli tommonen 150. 150 suunnilleen on, sitten se on niinku tehty kaikki kyllä mitotsuniksi suuntaan. Eli tässä on nyt se, että ideahan menee periaatteessa, kun on omia kaavoja. Mm. Niin aina me huomataan, että hei, vähän me voidaan taas sit siihen seuraavaan kaavaan fiksata. Tää on nyt niinku viimeisin. Ja tää on mun mielestä kaikkein paras opea uusista Athletic-malleista. Tää on nyt sillä lailla, että ajattelee minkä mallinen sääkin oot. Mennään aika varmasti näitä neuloja. Niin, että minkä mallinen sä oot oikeesti, niin tosi spesiaali. Niin. Niin tää on niinku lähtökohtaisesti sulle jo niin kun pyöräppäs selkävänä kameralle. Eli niin. Noin, eli tässä näkee hyvin, että mikä idea näissä on, että tässä on tosi paljon levitetty hartiaa, hihanistutusta ja sitten on leikattu, niin kuin voi sanoa, aika suhteettoman V-malliseksi, eli tämä on ihan suhteeton tyyppi. Niin, tämä on niin kuin lähtökohtaisesti niin hyvä. Onnistunut jossakin. Mutta käytännössä otetaan, mä kävelen sisään, sulla on tuolla valmis malli. Joo. Ja mulle periaatteessa vedetään tässä niin kuin sentti hihoista. Sit varmaan täällä siirretään nappi. Eli täällä olan ylitys on aika hyvä. Täältä tää on niinku ihan täys. Ihan hieno säätö, kun halutaan tehdä. Niin täällä alaselässä voitais pikkusen ottaa pois, jos haluaa vielä tavallaan korostaa niin kroppaa. Ja sitten helmamitta, se on muoti, on aika lyhkäinen ja harteikkaalle kaverille varsinkin. Mutta se on loppukäyttä. Tässä on jo aika lähelle todellisuutta. Se on sitten pitkälti se, että kunkin oma. Niin. Mä tykkään tosi lyhyestä itse, joku tykkää pidemmästä. Se on ihan vakukysymys. Mut lähtökohtaisesti niin tää oli nyt niinku sun takinostoon menevä aika, että siinä meni niinku 3 minuuttia. Niin. Ja sitten me fiksataan täällä se kuntoon. Joo.